Terve! Nyt ollaan Kanaalassa. Joo, tuohon laittelin noita... Vähän laskin tuota näkyvyyssä, kun mä... Eihän se näy. Vähän laskin tuota batterihyllyä alemmaksi, laitoin tuon johtosuojan tuohon. Alkaa aika viileä olla jo tällä Kanaalasta. En minä tiedä viileä, mutta... Olen täällä vielä 6-7 asti. Niin, tähän voisi kokeilla tehdä yhden orren tänne ylemmäksi. Ne jo kaksi on. Nyt tuossa vähän mietiskeli jossain silleen, että ei jos toisen orren yläpuolella, että jos ne nukkuu siellä. Sitten peräpäästä tipahtellaan, jotta on haiseva, niin ei tule toisten niskoon. Tähän voisi mahtua tähän väliin tämän omintapesään ja tämän alemman orren, niin minä arvelin tähän tuota johonkin näille korkeuksille. Siinä on tietysti tuo sähköjohto, mutta en tiedä nokkiiko. Voipa siihen ehtiä tuon suojan jostakin. Neljännen laavan kohdalta, paljon sen pitäisi olla pitkä. 121. Voitais kokeilla. Vois laittaa ihan tälle korkeammalle. Kun ne tykkää nuo kanat kuitenkin sillä korkealla olla. Ei oo sitä käytetty yhtään tuota kylpemispaikkaa, en tiedä. Siellä laittaa jotta. Ei se nyt varmaan liian korkea ole, kun kanaa hyppää monta metriä korkealle, mutta se on tietysti uusi paikka, niin ne ei oikein ehkä hokaisi. Mutta antaa se nyt olla siinä, jospa ne tottu siihen. 121 senttinen heinäseipään päätty. Puusta jo. No niinpä tietenkin, just tuo reijän kohta. Tehdään semmonen juttu tästä tuosta poikki. Se on aina ihan varma, että se sattuu just siihen reiden kohtaan se katkaisu. Ja se kestä ruuvia, kun halakas on. Onko se sinne päin? Viis meistä. Se on muuten just eikä melkein. Voisi laittaa sille korkeudelle, ettei itse lyö päätäsi. Se kanaa tuonne pääsee, jos se haluu. Tuohon. Joo. Ja tähän. Nyt työ ahistutte sinne nurkkaan. Ei oo mitään hätää. Teille vähän kortta uutta. Se ruppee nimittäin olemaan sitä aikaa, että kanojen päivät ruppee olemaan luetut. Jos ulkona olopäivät ruppee olemaan luetut. Ei suinkaan muuten kanoja. Mites myös järjestettä? Sullekin. Ja muille kohille.
te olette kahtumassa. Se on kana halloo sinne ylös kuitenkin. Ja aisa se senkin puolen, jos ne tämän oikeesti tykkäävät ottaa paikakseen, niin talvella olisi lämpimämpi aina täällä yläasella. Ihan loppunut akku. Jeps. Tuohon jos löytäisi nyt sen suojan jostain. Mietin nokkiiko ne noita sähköjohtoja. Olisi se hyvä olla kyllä suojattu. Pitää lähteä ehtimään. Hetkinen, se on ihan kallella. Mites me tälleen ruusis? Eikö ne ei oo nuo lauat samalla korkealla? Eihän tätä voi tämmöisestä. Johan ne kanatkin nauraa turaukon. Kahtavat, miten ette tuolle laittaa se orre? Ja kana kun nukahtaa, niin se kaatuu tänne, kun täällä on niin kallella. Onko se nyt parempi? Miltä näyttää? Tuosta on vaikka täällä nurkassa. Onhan se paljon parempi nyt. Ei ollutkaan nää laavat ihan samalla korkeudella. Joo. Nyt niillä on hyvät paikat. Sitten kun ne tykkää tänne ylös hyppiä, niin jos ei ne sit halua tunkea tuon päälle, ei nyt on. Katsotaan miten meidän käy. Se saa olla siinä. Siihen ei ole pietä. Vaan ehtimässä johtosuoja jostain. Näinkinhän nyt eestä. Eihän sitä löydy. Se on vaikka viikon ehtis, niin ei varmasti löydy. Kun muistaa mielessä on hyvin, minkä näköinen se on. Ei oo. Ei löy. Ei mitenkään. Hyvä siihen, että laukon päätkä. Yritetään silleen, ettei ruuata tuohon johtoon kiinni. Eihän se osu. Ei. Sama asia ajaa tääkin, mutta olisi se suonut olla vaikka vähän nätiimpikki. Nyt ne ei pääse sinne. Ei pääse käsiksi. Joo. Nyt on niin kuin talveen varten. Kaikki kondiksessa, tuohon nostaa patterin. Sitten kun se rupeaa oikeasti kylmenemään. Sitten tuo
kulkuaukko tuonne pihalle, se pitää villottaa ja laittaa sen ulkopuolelle maneeri. Hirmunen hinku niillä olisi reppanoilla ulos päästä. Niin tuo luukku sitten. En kehtoo nyt avata, kun tullaan vaan pahaa mielka noille, kun ei pääsikään. Sinne ulkopuolelle vanerilevy ruveta kiinni ja työntiin villoa täyteen ja sitten tää lukku siihen päälle. Mutta vielä näyttää lämpimiä päiviä, niin ei laiteta vielä. Tää päivä on täällä on aika viileä. No, nyt siellä on korkeallekin orsa. Pitää nyt seurailla niitä. Noissahan ne tykkää olla ja nukkuu, kun liian joku tässäkin, en tiedä. Nyt siellä on korkeammalla, niin kyllä ne pääsee sinne, nehän hyppii hyvinkin korkealle. Kun... jos ei sitten tunge tuon päälle, missä roikkuu nämä ruokinta-automaatit ja valot. No, jatkokehottuja touhujaan täällä. Nyt sinne on lisätty heinää tuonne pessään ja vesi on vaihdettu ja uusi ors laitettu. Ja mulla vielä on tuo yksi semmonen pikkunen, mitä vois käyttää muninta systeeminä, niin tuo johonkin laittaa seinälle se vielä jossain vaiheessa innostu. Heippa kanat! Tuun käymään vielä tänään, tuon teille vielä vähän ruoan jämiä. Semmonen homma se. Se on taas tehty pois alta, semmonen. Niitä aina pikkuhiljaa, kun näin. Juttuja täällä tekköön. Koskaan ne ei lopu, mutta... ei se mitään. Mukavahan näitä on touhuilla. Niin nyt ei ole tiistaipäivä, kun tätä pätkiä tässä kuvaan. Nätiks muuttu ilma. Se oli tänään auringon pimennyskin. Hitsaus lasin läpi kahoista. Kyllä se oli ihan... no ei siitä varmaan, olisiko neljäsosa ollut pimennossa. Ei suonut kuvattua, ei se näyttäisi kamerassa. Ai heijastellaan nuo kameralinssit. Tekee vaikka mitään. Mutta ei kun hyvää päivän jatkot ja viikon jatkot. Kahdellahan tuossa jossakin vaiheessa. Morjesta.